Virtaus ei ole ongelma. Monet puhuvat hyvästä verenkierrosta, kuin veren virtaus yksin olisi vastaus kaikkeen. Huonoa verenkiertoa syytetään monenlaisista vaivoista. Mutta pysähtyneisyys ei synnytä epätasapainoa. Epätasapaino synnyttää pysähtyneisyyden. Mitä epätasapaino sitten on? Se on mielen ei-toivottuja toimintamalleja. Elämän automaattisia reaktioita. Ei taas. En jaksa tätä. Mitä minä nyt teen? Mikä tilanne tämä on? Se typerä pomo. Taas tätä osaamattomuutta. En halua käsitellä tätä. Hetkinen, tämä alkaa mennä huonoon suuntaan. Nämä toistuvat mallit saavat kehon supistumaan. Pallea kiristyy. Niska lyhenee. Hartiat lukkeutuvat. Hermosto sulkeutuu. Ja supistuminen luo pysähtyneisyyttä. Siinä mielessä epätasapaino ei ole jotain, mitä sinulla on. Se on itsemalli. Jos tämä pitää paikkansa, monet tavanomaiset ratkaisut. Liikunta, ruokavaliot, lääkitys, sauna, biohakkerointi ovat usein vain oireiden hallintaa. Hyödyllisiä ehkä. Mutta silti oireiden hallintaa. Ja jos todella etsit vapautta. Jossain vaiheessa on mentävä pidemmälle kuin jatkuva oireiden lievittäminen. Se ei kuitenkaan tarkoita, että kaikesta pitäisi luopua yhdessä yössä. Ei ole vaikea kuvitella, mitä tapahtuu, kun kasautunut jännitys menettää ainoan purkautumiskanavansa. Syvempi työ ei tarvitse auktoriteetteja. Ei lupaa. Tarkkaile kehoa tinkimättömästi. Ahaa, pallea kiristyi juuri. Varpaat jännittyvät. Hartiat lukkeutuivat. Niska vetäytyy kasaan. Huomaa reaktio. Anna sen tulla loppuun asti. Päätä se siihen. Pelkästään se voi muuttaa paljon. Vähemmän pysähtyneisyyttä. Enemmän virtausta. Vähemmän sairautta. Vähemmän riippuvuutta. Keho, joka muistaa jälleen, kuinka säädellä itseään.